paskoja videoita. Ymmärräks sä, homo? Drop in the ocean. Mikä sulla? Kysä puolet. Eihän me sähdä kovin samoin. Kysy nyt sekin. Joo. Ehkä vähän. Ehkä vähän. Sun on Fortnitein pensas. Mä että sä tii C-vitamiinit yläpörsäs. Tava. Sen jälkeen mä. Pujon! En mä pidä mitään kutsi, seuraava ei tarvi kutsi. Sä pidät vitskun puoli, et pääset sitä nussiin. Oli tää nyt kidnappattu kakkonen, jos mä en saa 100 000 tilaajaa. Jos Urkure ei saa 100 000 tilaajaa vuoden loppuun mennessä, niin te lotetaan se. No niin, mä oon nyt täällä palaavassa talossa, ajattelin just tähän tämmösen vlogiin, niin saa ätsä, aha. Jussu, mitä? Jussu, mitä? Jussu, ei sulla voi olla alkoholia. Eikö sä oo kattonut Bettina mopoa toisitteluvideo? Mikä feikki fani sä oot? No. Sillä on niinku 4 videoa, mitä sä oot kattonut niitä kaikkia. Mä oon kattonut 2 videota. Mä ostin tänne 2 suoraa. Ja oli halpaa. Sitten niin, jatketaan nyt musiikkivideon kuvaamista. Se vuoros lähti, se maksoit liian vähän. Niin. No, ehkä kaikki ei tuu tähän vlogille nyt. Millä rahalla? Äitin Niin joo, ja nyt me ollaan taas käytiin syömässä. Syötiin kebabia. Ja sitten tää ei oo mun. Mutta siis Jusu joi tätä ihan älyttömästi. Ai se on p***a jälki kiinni. Mitä p***a huomailua tää on? Joo. Ei oo budjetista kiinni. No ei oo. Moi Hurru. Moi. Mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Pääsään se pois. Leppä savustettu kebab. No niin, korttitemppu. Jusu on saa taikakosketusta. Nyt mä haluan, että te kuvittelette, että nämä 2 korttia sulautuu yhteen. Kun ne kortit alkaa lämpenä, eikö niin? Eikö nakki? Joo, ihan selvästi. Alkaa. Jee, pojat alkaa lämpenä. Sä voit kokeilla, että siinä on oikeasti 1 kortti. Mut ihan kokeilla, eikö? No häsin. Toinen kortti on kadonnut. Herää kysymys, missä se toinen kortti on, eikö niin? Niin mihin? Mähän vei se. Niin se on siinä. Mitä Mitä vittu? Kyllä mä tiedän nää teidän trikit. Niinpä. Mitä Muistakaa tilata. Ja tykätä videosta.